¿Le brindé? No, te viste que valiste tuolla. Ai, vaps, mä voitsin ära, sorry. Sä voit siellä takissa se takan tuolla, tänä pöörättä. Mä tuon siia, sieltä vaan. Joo. Joo, liikumme. Liimako. Liimako. Pyörämme. Nopea aiku. Ootte tulevalta niimoodi, et mine nüüd sealt paremale. Ja tee nagu tagasi pööre ja tule paremalt poolt kaase. Tupli! Tuplit!